Ja tervetuloa takaisin lounastauolle. Jatketaan tätä hienosti alkanutta aamupäivää. Tervetuloa myöskin niille paikalle olijoille, jotka ovat aamupäivällä olleet mukana. Täällä on ollut erittäin mielenkiintoisia keskusteluita ja myös tämä yleisön mukana on ollut erittäin kiitettävää. Jatketaan saman malliin. Keskustelun pääsee mukaan myös sosiaalisen median kautta ja siellä tunnisteella Metsäareena. Ja vielä kerran lämpimästi tervetuloa historiansa ensimmäiseen Metsäareenaan. Ja kello rupeaa olemaan niin paljon, että voidaan ensimmäistä puheenvuoroa aloittaa. Ja Anne Tolvanen, ole hyvä. Pääset aloittamaan. Kiitoksia. Saa vielä kaukosäätimen, kiitos. Eli minun otsikkona on metsien monikäyttöä tukevat työkalut. Ja tässä voisi olla otsikkona saman tien metsien monimuotoisuutta ja monikäyttöä tukevat työkalut. Hyvää iltapäivää kaikille. Toivottavasti nyt on massut täynnä ruokaa ja jaksaa kuunnella ennen kuin alkaa nukuttaa. Minä tulen puhumaan luonnonvarojen käyttöön liittyvistä moneen suuntaan menevistä tavoitteista, josta me ollaan nyt kuultu jo aamupäivällä aika paljon, että siellä on taloudellista hyötyä ja hiiltä ja monimuotoisuutta pitäisi saada yhtä aikaa. Ja mä sitten käyn läpi, millä tavalla tutkimuksessa voidaan lähestyä näitä tavoitteiden yhteensovittamista ja millä tavalla meidän tutkimusryhmä niitä on lähestynyt. Ja sitten loppupäätelmän voisi sanoa, niin kuin Raisakin, että yllätyksiä ei ole hirveästi, että tutkimustietoa visualisoivat työkalut auttavat löytämään kompromisseja. Se, mitä minulla on yllätyksiä täällä on kivoja kuvia, että niitä voitte sitten ihailla. Metsästrategiat ohjaa, tai metsien käyttöä ohjaavat monenlaiset strategiat. Ja tällä hetkellä on puhuttu nyt kansallisesta metsästrategiasta, joka on elänyt monta vaihetta. 2008 sloganina siellä oli lisää hyvinvointia monimuotoisista metsistä. Korostettiin siis hyvin paljon aineettomia hyödykkeitä, aineettomia arvoja. Tämän jälkeen tuli taloudellinen lama ja sitten alettiin korostamaan enemmänkin tämmöistä yritystoimintaa, elinkeinotoimintaa ja talouden kuntoon saamista. Ja samaan aikaan tuli Suomen biotalousstrategia, jonka tavoitteena on sitten hyödyntää uusiutuvia luonnonvaroja materiaaliin, elintarvikkeiksi, rakentamiseen ja näin päin pois. Samaan aikaan päivitettiin sitten kansallinen metsästrategia, ja siinä se slogan oli muuttunutkin. Uutena oli, että metsät tarjoavat ratkaisuja ihmisten ja yhteiskunnan tarpeisiin. Tässä vaiheessa ei enää puhuttu monimuotoisesta ja hyvinvoinnista niinkään paljon. Tokihan ne siellä sisällä on, mutta tavallaan painopiste muuttui, niin kuin strategiassa tapahtuu yhteiskunnallisten muutosten myötä. Sitten metsien käyttöä ohjaa myös tämä Pariisin ilmastosopimus, josta on paljon ollut puhetta. Siellä on tavoitteena päästöjen vähentäminen, vähähiilisyys, kiertotalous. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päällä on EU:n biodiversiteettistrategia 2020, jota ollaan lähestymässä tässä. Siellä on huolena elinympäristöjen monimuotoisuuden heikkeneminen ja yhtenä keskeisenä tavoitteena taistella tätä vastaan tämä 15% ennallistamistavoite. Joten nämä strategiat ohjaavat toimintaa osittain ja aika paljonkin eri suuntiin. Se tarkoittaa sitä, että luonnonvaroihin liittyvien tavoitteet ovat niin kuin monipuolistumassa koko ajan ja myöskin osittain polarisoituvat, että riippuen miten yksisilmäisesti tiettyä tavoitteita ollaan niin kuin tähtäämässä, niin saattaa olla, että se lopputulos voi olla hyvinkin erilainen tai päinvastainen suorastaan. No tutkimuksessa on sitten, siellä yritetään tuottaa vastauksia tämmöisiin eri suuntaan meneviin tavoitteisiin. Ja yksi esimerkki on tämä LULUCF-keskustelu, josta varmaan tänään puhutaan vielä iltapäivällä lisää. Että tässä on käyty aika vilkasta keskusteluja, mitenkä metsien avulla hiilinieluja voidaan parantaa vai voidaanko parantaa. Ja sitten viimeisenä niitinä tuli myöskin tämä kansalaisaloite vielä siihen, jossa halutaan koko avohakkuut kieltää. Ja sitä jatkaa sitten taas tämä jatkuvan kasvatuksen keskustelu. Hyvin eri suuntiin menee keskustelut koko ajan. Sitten kuitenkin jostakin ollaan edelleen samaa mieltä. Eli nämä luonnon hyvinvointivaikutukset, terveysvaikutukset, josta tänään puhutaan vielä lisää.
Tämmöisiä ei ole kukaan vielä toistaiseksi ollut niin kuin kieltämässä tai kumoamassa. Näissä on sen sijaan ongelma se, että kuinka nämä saadaan mukaan esimerkiksi jonnekin kaavoitukseen, koska koko ajan kaavoituksessa vihreitä ympäristöjä yhä enemmän rakennetaan ja rakennetaan meidän lähialueelta. Eli vaikka tiedetään tietyt hyvät asiat, niitä ei voida käytännössä silti toteuttaa. Eli se iso kysymys metsä- luonnonvaroihin liittyen on, että voidaanko me samanaikaisesti tehostaa luonnonvarojen käyttöä ja samalla turvata ekosysteemien tuottamat muut hyödyt, eli monimuotoisuus ja aineettomat hyödyt. Kaikki nämä strategiat korostaa, vaikka ne korostaisikin sitä taloudellista hyötyä, siellä aina sanotaan myöskin monimuotoisuus, mutta se, että voidaanko niitä oikeasti viedä yhtä aikaa eteenpäin. Niin siihenhän on jo kauan sitten kehitetty tämä ekosysteemipalvelun lähestymistapa, eli luonnon aineettomat ja aineelliset hyödyt. Osa niistä on suoraan rahallisesti arvotettavissa, osa ei, joka pitää sitten erilaisia taloudellisia arvottamismenetelmiä käyttää niihin sitten. Mutta periaatteessa tämä ekosysteemipalvelun lähestymistapa, niin kun sen tavoitteena on auttaa ymmärtämään ja arvostamaan luonnon ihmisille tuottamia monipuolisia hyötyjä, jotka kaikki eivät ole suoraan meidän näkyvillä. Me ehkä huomataan ne pikemminkin silloin, kun ne ovat lakanneet olemassa. Että me huomataan se haitta niiden menetyksestä. Niin siihen liittyy tämä ekosysteemipalvelun käsite. Oletuksena on, että monimuotoiset ekosysteemit tuottavat monimuotoisia ekosysteemipalveluja, niin kuin tänään ollaan käyty. Ja ongelmanahan tässä on sitten se, mikä taloudellisessa kaikessa resursseihin liittyvissä, resurssien käyttöön liittyvässä asiassa on, että kun sä yhtä painotat, niin ne muut jäävät vähemmälle. Että jos me korostetaan jotakin meidän toiminnassa, jotakin tiettyä ekosysteemipalvelua, olisi sitten puu tai joku muu, niin niissä muissa tapahtuu kyllä yleensä väheneminen. Ja sitten meidän pitäisi löytää niitä synergioita myöskin siellä, että milloin ei tapahdu tämmöistä ristiriitaa. No, miten tutkimus voi auttaa erilaisten metsiin liittyvien tarpeiden yhteensovittamisessa? Tietysti tämä keskeinen on, että tuottaa tietoa ja ennusteita toiminnan ja ohjauskeinojen vaikutuksista monimuotoisuuteen ja ekosysteemipalveluihin. Ihan puhtaasti uutta tietoa. Ja ennusteet, jotka ylettyvät riittävän pitkälle tulevaisuuteen, että me voidaan arvioida nykytoiminnan vaikutuksia sitten silloin myöhemmin eri aikajaksoilla. Toinen on arvottaa toiminnan hyötyjä, kustannuksia ja vaihtosuhteita. Eli just näitä kvantifioidaan näitä mahdollisia ristiriitoja, mitä siellä on. Että jos minä tätä lisään 5 yksikköä, paljonko tuo vähenee, montako yksikköä se vähenee. Vaikka ne ei olisi aina edes samoissa yksiköissä, mutta tämmöistä voidaan tehdä. Ja kolmas on sitten tämä uudet menetelmät ja työkalut arvioinnin tueksi. Mä käyn näitä kaikkia kolmea nyt läpi tässä muutaman esimerkin avulla, miten me ollaan näitä lähestytty tässä viime aikoina. Ja Raija Laiho viittasi näihin heikkotuottoisiin ojitettuihin soihin, niin meillä on ollut iso 5-vuotinen Life Peatland Use-hanke, joka juuri on tässä päättynyt, ollaan loppuraporttia tekemässä, ja tässä hankkeessa kehitettiin niin kuin laskentamenetelmiä näiden soiden ekosysteemipalveluiden arvottamiseen ja sitten niiden käyttömuotojen optimoimiseen. Ja tässä oli tarkasteltavana 7 erilaista käyttömuotoa heikkotuottoisille soille. Ja tämä on ensimmäinen hanke Suomessa, jossa on oikeasti käsitelty yhtä aikaa taloudellista tuottoa, hiiltä, vesistövaikutuksia ja monimuotoisuuksia. Ja ne kaikki laitetaan samaan pakettiin sitten, että ei tarkastella pelkästään erikseen. Ja te tuutte näkemään, miten hankalan päätöksenteon juurella me ollaan, kun me otetaankin nämä eri hyödyt yhtä aikaa tarkasteluun. Ja tässä on sitten yksi esimerkkikuva. Tästä hankkeesta on pidetty 2 loppuseminaaria ja paljon tiedotteita. En käy tätä hanketta tämän tarkemmin läpi. Tavallaan niistä tiedosta ja ennusteista, mitä voi tutkimuksessa tuottaa, niin tässä on esimerkkinä 3 jatkokäyttömuotoa heikkotuotoisille soille. Yksi on se niiden nykytila, ei toimenpiteitä, eli nykytila jatkuu. Seuraava on metsän kasvatus ja kolmas on, että jos ne suot ennallistettaisiin. Ja tässä ollaan mallinnettu erilaisin ennustavin elinympäristömallein paljon dataa. Kaikki oikeastaan Suomen dataa, mikä vaan saatiin käyttöön, joka oli kyllä paljon, niin ollaan hyödynnetty tässä hankkeessa. Tässä on testattu myös sitä, että mitä me voidaan sillä valtavalla datamäärällä tehdä, mitä Suomesta löytyy. Plus, että mitattiin uutta. Niin tässä on ennustettu 30 vuoden päähän sitä, miten tapahtuu näille kuvioille.
Tuossa on yhteensä arvioitiin tässä tapauksessa 800 kuviota lähestulkoon, mutta tässä on vain pieni karttaotos sitten niistä kuvioista. Mitä tapahtuu monimuotoisuudelle, vesistökuormitukselle, kasvihuonekaasutaseille ja nettonykyarvoille, eli sille taloudelliselle tuotolle, näiden kolmen käsittelyn tai skenaarion jälkeen. Ja tumma väri tarkoittaa isoa tai niin kuin suurta arvoa. Ja tässä tulee esille se, että kun monimuotoisuus, jos halutaan, että ne tummimmat arvot on täällä ennallistamisessa, tässä kartassa ehkä ei nyt näy niin hyvin tämä, mutta jos tavallaan monimuotoisuuden kannalta ennallistaminen on se paras vaihtoehto 30 vuoden aikajaksolla. Sitten vesistökuormitushan on tietenkin semmoinen, joka me halutaan minimoida, eli silloin me etsitään niitä vaaleita arvoja tuolta kuvista. Niin tässä kolmesta käsittelystä niin vesistökuormitus saa, tai tämä ennallistaminen saa ne matalimmat arvot. Eli ennallistaminen on myös 30 vuoden tähtäimellä vesistökuormituksen minimoinnin kannalta se paras vaihtoehto. Sitten jos me halutaan soiden se kasvihuonekaasutaseet pitää, tai lämmitysvaikutus pitää minimissä, niin sitten etsitään myöskin vaaleimpia kuvioita tuossa kartalla, ja koska se tarkoittaa, että päästöt ovat alhaisimmat, ja silloin tulee vastaukseksi, että ei kannata tehdä niille soille yhtään mitään. Ja mä palaan tuohon vielä kohta. Eli suurin osa näistä soista on nyt tämän meidän uusimman arvion mukaan niin hiilineutraaleja. Ja sitten jos me halutaan nettonykyarvo maksimoida, etsitään niitä tummimpia lukuja, ne on tuossa noin. Ei ole kovin tummat, koska nämä on lähtökohtaisesti heikkotuottoisia soita. Eli vaikka sieltä tehtäisiin näitä intensiivistä metsän kasvatusta, eli tuolla on se toimenpide, niin ei sitä tuottoa sieltä nyt ihan hirveästi ole tulossa silti. Eli tässä jo näkyy, kun on nämä kolme käsittelyä, että riippuen mitä me sieltä halutaan, monimuotoisuus, vesistökuormitus, kasvihuonekaasutaseet, nettonykyarvo, riippuen mitä me halutaan, niin meille tulee ihanteelliseksi käsittelymuodoksi joku niin kuin eri. Ne ei tule samat. Samalla tavalla, kun me alettiin tekemään numerista optimointia, me ollaan tehty monitavoiteoptimointia, mutta siinä tulee satoja kuvia, liian hankalaa käsitellä tässä ja liian hankalaa ylipäätään erittäin vaikea ymmärtää. Niin tässä on nyt sitten yhden hyödykkeen osalta optimoitu nämä soiden käyttömuodot. Eli jälleen kerran, jos halutaan maksimoida biodiversiteetti, niin näistä soista reilu 80% pitäisi ennallistaa. Ja energiapuun korjuuta, eli se, että poistetaan puhtaasti ne puut sieltä eikä tehdä muuta, niin sitä voi tehdä sitten tuolla vajalla 20%. Sitten jos halutaan vesistökuormitus pitää kurissa, niin nuo kaikki optimointimallin mukaan kaikki suot tulivat ennallistettavaksi. Että vaikka ennallistaminenkin aiheuttaa vesistökuormitusta, niin se on lyhyempi vaikutusaika kuin sillä, että sillä korjattaisiin puusto tai sitä käytettäisiin intensiivisen metsän kasvatukseen. Tai että siellä ei tehtäisi mitään, koska sekin ne vanhoilta ojitusalueilta kuormitukset jatkuu, niin kuin on nyt ne uusimmat tutkimustulokset tulleet Mika Niemiseltä ja kumppaneilta. Sitten jos halutaan ilmastovaikutus minimoida, niin suurin osa näistä heikkotuottoisista suosta kannattaa jättää rauhaan. Koska siellä vaikka hiiltä vapautuu turpeesta, niin se heikkotuottuinen puusto vielä sen verran sitoo sitä hiiltä, että ne on noin suurin piirtein balanssissa. Näitähän on väitetty, että sen päästää koko ajan kasvihuonekaasuja, mutta tämä on nyt meidän uusin tulos, mikä on näin. Ja sitten jos me halutaan maksimoida nettonykyarvo, niin niitä käytettäisiin sitten taas energiapuun korjuuseen, intensiivisen metsäkasvatukseen ja turvetuotantoon, jos ei niin kuin piitattaisi mistään muusta. Eli te näette, että ihan eri asioita tulee vastineeksi, vastaukseksi, kun riippuen mitä me sieltä halutaan. Eli tässä ollaan semmoisen tilanteen edessä, että ei voida niin kuin kovin helposti saada aikaiseksi. Eli tavallaan se tieto lisää tuskaa tässä tapauksessa. Pyrstö tarttuu, niin nokka irtoaa ja toisinpäin. No sitten, jotta me voitaisiin näitä asioita saada helpommin vaikka päätöksenteon käyttöön, niin me ollaan tehty näitä työkaluja sitten. Ja tässä on tämmöinen JODA-työkalu, mikä tehtiin päätöstukisovellus tässä hankkeessa. Ja tätä on jo käytetty Pohjois-Pohjanmaalla turvetuotantoalueiden sijoittamiseen sinne maakuntakarttaan. Ja tämä työkalu samanaikaisesti visualisoi 8 eri muuttujaa, jotka voivat olla just näitä ristiriidassa toisiinsa. Että tässäkin on monimuotoisuus, lämmitysvaikutus, fosforikuormitus,
Täällä on sitten turvetuotantoalan koko, joka korreloi tietysti siihen, että paljonko sieltä on rahaa tulossa ja näin päin pois. Ja tämä vuorovaikutteinen työkalu, jossa voi sitten työpajassa kukin siellä vääntää näitä nappuloita sillä tavalla, että ne niin kuin valitsevat pois niitä soita, joita eivät halua turvetuotantokäyttöön. Jokainen piste edustaa yhtä suota. Eli jos haluaa monimuotoisimmat suot pois valinnasta, niin tätä palkkia siirtää alaspäin, jolloin ne suot poistuu sieltä valinnasta. Ja tällä tavalla me tehtiin tämmöinen työpajatyöskentelynä tämmöinen tarkastelu, joka sitä iteroitiin niin, että saatiin lopputulokseksi ne tietyt suot, oliko se nyt 2000 hehtaaria soita vai 1500 sinne maakuntakaavaan. Ja se oli tavallaan niin kuin semmoinen kompromissiratkaisu, jonka sitten eri osapuolet hyväksyvät. Ja myöskin karttasovellus on tullut tästä hankkeesta, siitä mä en ottanut kuvaa. Siinä ne kilometriruuduilla kerrotaan kaikkien näiden vaikutusten, näiden eri 7 jatkokäyttömuodon vaikutus näihin muuttujiin, monimuotoisuuteen ja näin päin pois. Sitten toinen esimerkki on metsien monikäyttö. Täällä on ollut puhe näistä alueellisista aluetason malleista, melamalleista. Ja meillä nyt tässä hankkeessa uusia tuotteita metsästä hankkeessa ollaan nyt mallintamassa monimuotoisuusasioita sinne melaan. Ja sitten ne tullaan visualisoimaan tämmöisellä metsämittarityökalulla, joka tulee valmistumaan tässä vuodenvaihteessa. Tuo äskeinen Joda, siitä tulee varmaan tiedote tänään huomenna, tällä viikolla, se avautuu aivan nyt just. Niin tämä metsämittari sitten on suurin piirtein tämän näköinen tällä hetkellä, ja siellä voidaan sitten niin kuin valita eri skenaarioita, eri maakunta-alueita tai metsäkeskusalueita, kausi, jolle ne mallit tehdään, indikaattorit, siellä on puutuotannollisia indikaattoreita, monimuotoiseen liittyviä keruutuotteita, hiili. Eli tämä tulee yhtä aikaa nyt visualisoimaan erilaisten skenaarioiden, näiden käyttöskenaarioiden vaikutuksia näihin ekosysteemipalveluihin. Siellä on sitten monenlaisia eri visualisointitapoja, mutta samoja asioita voidaan eri tavalla. Ja tätä tehdään yhtä aikaa niin kuin Metsäkeskuksen kanssa, ja olisi tarkoituksena, että tätä voitaisiin käyttää alueellisissa metsäohjelmien päivittämisessä sitten, koska tätä hyödyntää. Ja tätä voidaan päivittää myöhemminkin sitten ottaa tähän muitakin muuttujia mukaan, että nyt tässä hankkeessa lasketaan tietyt, ja tämä on avoin sitten seuraaville malleille. Ja sitten viimeinen esimerkki on tämmöinen maankäyttömuotojen yhteensovittaminen, missä me käytetään paikkaan sidottua kyselytutkimustietoa kartoittamaan sosiaalisia arvoja. Sitten meillä on ekologiset arvot lasketaan, niitä voidaan tarkastella päällekkäin. Me ollaan tehty tämmöistä conflict mappingia perustuen ihmisten arvostuksiin ja niihin arvoihin siellä luonnossa, joilla voidaan niin kuin paikantaa tämmöisiä herkkiä alueita. Eli voidaanko me löytää tämmöistä tasapainoa? Kompromisseista on aina kysymys. Eli jos yhtä suositaan selkeästi ekosysteemipalveluista, muut heikkenee. Joten nämä visualisoivat työkalut on sitten, ne voi niin kuin tämmöisiä hankalia asioita visualisoida helpossa muodossa. Niillä voidaan löytää tilanteet tai alueet, joissa täytyy kiinnittää erityishuomio ja voidaan löytää näitä kompromissiratkaisuja. Ja tähän varmaan päättyy minun esitys. Kiitoksia. Kiitoksia Annelle ja muistutetaan teitä kaikkia tässä vaiheessa tästä Mentimetri-työkalusta ja se löytyy tuosta osoitteesta. Voitte sieltä kommentoida ja osallistua tähän keskusteluun. Ja myöskin tuolla sosiaalisessa mediassa Metsäareena-tunnisteilla pääsee sosiaalisen median kautta osallistumaan tähän keskusteluun. Ja kun saadaan täällä patterit vaihdettua, niin päästään eteenpäin. Ja seuraavana on tulossa Liisa Tyrväinen. Ole hyvä. Oikein hyvää alkuiltapäivää kaikille minunkin puolestani ja puhutaan seuraavaksi metsien mahdollisuuksista matkailussa ja terveyden edistämisessä. No, muutama sana tämän matkailu-, hyvinvointi-, virkistyskäyttösektorin potentiaalista. Meillä on merkittäviä kasvumahdollisuuksia tässä. Tämä sektori työllistää jo aika lailla. Puhutaan jopa 10% osuudesta biotalouden työllistävyydessä yli 33 000 henkilöstä vuodessa. Ja tosiaan
tämä sektori perustuu näiden palvelujen tuottamiseen ja tämä palvelujen luominen luo työtä. Matkailun kasvu on ollut aikamoissa vauhdissa. Viime vuonna Suomeen suuntautuva matkailu kasvoi 14%. Luontomatkailu on hyvin, hyvin iso osuus tässä maailman matkailun kasvussa. Saaristoalueille kasvu oli viime vuonna 8%, Järvi-Suomeen 12%. Ja jos me katsotaan meidän kansallispuistojen käyntimäärien kasvua, 5 vuodessa kasvu on ollut 35%, eli varsin vahvaa kasvua. Suomalaisethan ulkoilevat edelleen kaupungistumisesta huolimatta aktiivisesti. 96% suomalaisista ulkoilee. Metsä on virkistyskäytössä suosittu ja suomalaisten tyypillisin ulkoiluympäristö. Ja tämä edistää kansanterveyttä. Erityisesti kaupunkien lähialueilla liikutaan paljon ja käyttömäärät on kohdistuu nimenomaan sinne, missä ihmiset liikkuvat. Liiketoiminta perustuu pienten ja keskisuurten yritysten kasvuun tälläkin puolella. Meillä on arvioitu, että meillä on määrittelystä riippuen noin 3000 ihan suoraan luontoa käyttäviä yrityksiä matkailussa ja välillisesti yhteensä 6000 yritystä. Ja tämän sektorin toiminnan perusta on se vetovoimainen luonto. Ja yhä useampi kaupungistunut kuluttaja toivoo niitä reittejä, opasteita ja palveluja sinne, puhumattakaan meidän kansainvälistä asiakkaista. Tämä lisääntyvät hakkuut on varmaan sellainen asia, joka haastaa myös tämän sektorin kehitystä, kun se tuote pitää olla kunnossa ja tämä luontoympäristön vetovoimaisuus on siinä keskeinen osa sitä palvelua. Ja Metsähallituksen valtion mailla nämä prosessit, suunnitteluprosessit osallistavat eri sidosryhmiä aika vahvasti, mutta yksityissektorilla meillä puuttuu näitä keinoja. Me tarvitaan erityisesti sinne kannustimia yhteistyömalle, että miten turvataan tämä luontoympäristön laatua jatkossa. Muutama sana sitten näistä metsän terveyshyödystä. Se on aktiivisesti, voidaan sanoa, ehkä 10 vuotta tutkittu Suomessa ja tiedetään, että nämä vaikutukset tulee monen kanavan kautta. Nämä mielenterveyshyödyt tunnetaan tutkimuksessa kaikista parhaiten. Luonnossa oleskelu palauttaa nopeasti stressistä. Luonto liikuttaa suomalaisia, erityisesti esikaupunkialueella. Meidän epidemiologisessa tutkimuksessa on nähty, että kun metsä on lähellä, niin sitä käytetään ja se lisää liikkumista ja sitä kautta saadaan lisää hyötyä, terveyshyötyjä. Ja metsä on terveellinen ympäristö liikkua. Siellä on vähemmän ympäristöaltisteita, vähemmän melua, vähemmän ilmansaasteita, mitkä on Euroopassa esimerkiksi ympäristöterveyden pääkysymyksiä on nämä, tai ilmastosaasteet aiheuttavat paljon terveysongelmia. Se, minkälaisessa luonnossa käydään, vaikuttaa myös, käydäänkö kansallispuistossa vai kaupunkimetsässä. Se vaikuttaa siihen hyvinvointivaikutuksiin ja nämä hyödyt saadaan toistuvan käytön myötä. Ja tiedetään jonkun verran myös yksilöllisistä eroista, minkälainen ympäristö sopii itse kullekin. Meillä on erilaisia tutkimusotteita tällä kentällä. Tässä on yksi esimerkki täältä Helsingistä. Me veimme toimistotyöntekijöitä työpäivän jälkeen vajaa 100 henkilöä. 3 eri kohteeseen. Kontrollialue oli tuossa Helsingin keskustassa ja sitten Helsingin keskuspuisto oli yksi alue ja 5 hehtaarin hieno edustuspuisto. Linnanmäen vieressä oli tämä toinen kaupunkiviheralue ja 15 minuuttia istumista ja 1,5 tuntia alueella kävelyä ja mitattiin psykologisia vasteita ja fysiologisia vasteita ja kummassakin näistä isoista viheralueista niin palauduttiin stressistä nopeasti jo 15 minuuttia ja sitten vielä tämä 1,5 tunnin kävely tässä kohteessa tehosti. Eli tuommoinen lyhytkin käynti luonnossa palauttaa nopeasti stressistä. Viime kesänä sitten vedettiin yhteen tätä tutkimusnäyttöä yhdessä lääkäreiden kanssa ja ympäristöterveyden tutkijoiden kanssa. Tämä artikkeli julkaistiin Duodecim, suomalaisen lääkäriseuran lehdessä.
Ja tämmöisten lääketieteen kriteerien mukaan katsottiin, että miten tämä näyttö riittää lääketieteen puolella tai terveydenhuollon puolelle. Voidaan sanoa, että melko vahvaa tämä näyttö jo on. Ja tässä on merkittävää potentiaalia kansanterveyden edistämisessä. Erityisesti nämä mielenterveyteen liittyvät hyödyt on näistä on vahva näyttö. Ja sehän on yksi meidän kansansairauksia, nämä mielenterveyteen liittyvät ongelmat. Mutta me tarvitaan lisää tietoa yksilöllisistä eroista, paljonko alueita pitäisi käyttää ja pitkäaikaisvaikutuksista. Sairauksien hoidossa meillä on vähän tietoa. No, muutama sovellusesimerkki sitten, missä tällä kentällä mennään. Matkailussa näitä metsän terveyshyötyjä on jo tuotteistettu muutama vuosi. Visit Finland on käyttänyt tätä tutkimustietoa näiden matkailun kasvuohjelmien rakentelussa FinRelax kasvuohjelmassa, joka perustuu hyvinvointimatkailuun, ja tämä on keskeinen osa Suomeen suuntautuvaa matkailua. Ja siellä tämä luonnossa liikkuminen, puhdas vesi ja ilma ja metsähyvinvointivaikutukset, hiljaisuus, ja nämä on tuotteistettu osaksi suomalaista hyvinvointimatkailua, ja tässä on syntynyt eri puolille Suomea yrityksiin tähän perustuvia tuotteita. No, sitten meillä on erilaisia kokeiluhankkeita ollut tässä jo muutamia vuosia. Tässä muutama esimerkki. Ikalisten kylpylässä oli muutama vuosi sitten perustettiin ensimmäinen tutkimustuloksiin perustuva terveysluontopolku työhyvinvointia varten. Kuopiossa on kokeiltu luontoliikuntaa osana keski-ikäisten miesten painonhallintaa hyvin tuloksin Metsähallituksen vetämässä isossa hankkeessa. Terveyskeskuksessa Sipoossa on viety kakkostyypin diabetespotilaita ja mielenterveyspotilaita säännöllisille luontokäynneille osana tätä rutiinihoitoa, ja tämä käytäntö on tämän kokeilun myötä jäi sinne Sipoon terveyskeskukseen. Ja tänään taidettiin arvioida tämä Aalto-yliopiston diplomityö. Päijät-Hämeen keskussairaan viedeen on tehty suunnitelma terveysmetsästä, joka on suunniteltu sairaalan potilaille, sairaalan henkilökunnalle ja sitten siellä sairaalassa käyville omaisille, jotka mieluummin voisivat olla siellä ulkona mukavassa ympäristössä kuin siellä kliinisessä ja välillä vähän ahdistavassa sairaalaympäristössä. No, yksi sovellus on sitten näistä luonnon terveys- ja hyvinvointivaikutuksista, tämä virtuaaliluonto. Meillä on ollut Otaniemessä koe tutkimusasetelma siihen, että voiko virtuaaliluonto sisälle luotuna niin auttaa palautumaan stressistä työpäivän aikana. Ja me ollaan tämmöinen kokeellinen tutkimus viety läpi viime talvena. Ja koehenkilöinä ovat olleet Aalto-yliopiston ja VTT:n työntekijät, ja tästä saadaan tutkimustuloksia sitten ulos ensi talven aikana. Ihan hyvältä näyttää tämmöisen virtuaaliluonnonkin vaikuttavuus. Ja sovellusmahdollisuuksia on toki paljon sitten hoivaympäristöissä esimerkiksi ja matkailussa ja näin poispäin. No, sitten yksi kiinnostava kysymys, jota on lähdetty tutkimaan, on millainen metsä elvyttää, eli onko metsän hoidolla eroa tai minkälaiseen metsään pitäisi mennä. Ja meillä on tässä Koneensäätiön rahoittama tutkimusmenossa, jossa on viety vajaa 70 henkilöä täällä pääkaupunkiseudulla 4 eri metsää, 6 valtaisia metsiä, 2 talousmetsää ja 2 suojelua virkistyskäyttömetsää. Ja päätuloksista sen verran, että nämä vanhemmat metsät, jotka ovat olleet yli 90-vuotiaita, tämä uudiskypsä talousmetsäkin, niin toimivat aika hyvin tässä stressistä palauttamisesta, mutta tämä nuori kasvatusmetsä jäi selvästi näistä muista kohteista jälkeen. Eli nämä pitkät kiertoajat ja tämmöiset vanhemmat metsät näyttää toimivan paremmin tässä terveyskäytössä. No, mehän tiedetään meidän aikaisemmista tutkimuksista, että nämä uudistushakkuut ja erityisesti laaja-alaiset avohakkuut, niin niistä ei pidetä matkailu- ja virkistyskäyttöalueilla. Ja me ollaan myös tehty iso tutkimus tuolla Pohjois-Suomessa
jossa oli mukana 750 kansainvälistä matkailijaa 30 maasta. Ja heidän näytettiin 26 eri vaihtoehtoa näistä metsien käsittelystä. Ja tästäkin tuli tavallaan tämä sama tulos, että harvennukset ynnä muut tämmöiset ei kovin intensiiviset metsänkäsittelyt ovat ok, mutta sitten kun tullaan näihin uudistushakkuisiin, niin siihen pitää matkailu olla kiinnittää huomiota. Talvella nämä hakkuut on hyväksytään aika hyvin, melkein kaikki hakkuut, mutta kesällä sitten, kun lumi ei peitä näitä hakkuun jälkiä, niin tosiaan näiden intensiivisimmillä hakkuukäsittelykohtaa tämä arvostus tippuu aika nopeasti. Ja tässä nähdään tosiaan näitä kesä- ja talvihakkuiden eroa. Eli mitä korkeampi pylväs on, niin sitä paremmin tämä ympäristö sopii matkailuun. Ja talvella ei kovin isoja eroja ole, mutta sitten kun tullaan näihin intensiivisen hakkuukohteille, uudistushakkuut on täällä päässä ja nuo vihreät pylvät on kesäkohteita, niin siellä sitten pitää kiinnittää enemmän huomiota, miten toimitaan. No, kokeiluhankkeiden kautta niin me tarvitaan siis kokeiluhankkeita myös tälle sektorille, että miten matkailu ja metsätalous sovitetaan yhteen. Ja me ollaan linjattu meidän valtioneuvoston kanslian tämmöisessä isommassa selvityksessä, että näitä kannattaa lähteä kokeilemaan alueilla, joilla tämä matkailukäyttö on merkittävää ja jossa toimijat ovat kiinnostuneita tulemaan mukaan tähän. Siis matkailuyrittäjät mukaan myös rahoittamaan tätä ja toimimaan tämän ympäristön vaalimiseksi. Ja tässä on varmaan merkittäviä imagohyötyjä sekä matkailusektorille että metsäsektorille, että hoidetaan kestävästi näillä täsmäkohteilla. Ja meillä on tosiaan alkanut juuri hiljattain tämmöinen maisema- ja virkistysarvokaupan kokeiluhanke osana isoa eurooppalaista hanketta Kuusamossa, jossa näitä edellytyksiä on tutkittu jo aika perusteellisesti matkailijoiden, matkailuyritysten ja maanomistajien näkemyksiä, että millä edellytyksillä he voisivat lähteä tämmöiseen markkinalähtöiseen järjestelmään mukaan. Me puhutaan täällä matkailullisesti keskeistä kohteista, lähinnä tässä vaiheessa vain uudistuskypsistä metsistä, joilla voisi saada maisemassa vaikuttavuutta, määräaikaisista vapaaehtoisista sopimuksista, joilla päätehakkuuta siirretään tai tehdään uudistushakkuu pehmeämmin, eli muutetaan hakkuutapaa. Ja tässä tosiaan niin tämmöinen yritysvastuu matkailuyritysten suuntaan on tärkeää, että he lähtevät tähän mukaan, ja toki metsäsektori on tässä hyvin tärkeä toimija. No, yhteenvedoksi sanoisin, että tosiaan tämä sektori on kasvussa, jos halutaan, että se kasvaa ja luo työllisyyttä meidän maakuntiin, niin nämä tuote pitää olla kunnossa kaikilta osin myös se luontoympäristön laatu pitää palvella tätä sektoria riittävästi. Ja tämä liiketoiminnan kehittäminen tarvitsee panostuksia ja siten me saadaan tavallaan Suomeen monipuolisempaa biotaloutta. Ja me tarvitaan näitä uusia keinoja erityisesti yksityismetsissä ja lisää matkailu- ja virkistyspalvelujen vuoropuhelua ja lisää vuoropuhelua tuonne terveydenhuollon ja liikuntasektorille sitten terveyshyötyihin liittyen. Kiitoksia. Kiitoksia Liisalle ja seuraavana sitten Riina Muilu-Mäkelä. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Nyt mennään seuraavaksi tiiviiksi 8 minuutiksi. Otetaan se puu irti sieltä metsästä ja tarkastellaan sitä materiaalina. Puulla on hyvinvointia tukevia ominaisuuksia. Muun muassa puu on hygroskooppinen materiaali, eli se sitoo huoneilman kosteutta. Ja tuoreen norjalaistutkimuksen mukaan jossa oli käytetty puumateriaalia verrattuna sitten tämmöiseen ei-hygroskooppiseen materiaaliin, niin suhteellinen ilmankosteus saatiin tasapainoon tai tietylle tasolle
vähemmällä energiamäärällä. Eli se lämmitettävä tai lämpötila sai olla 3 astetta jopa alempi, kun oli tämmöinen hygroskooppinen materiaali kyseessä. No sitten puusta haihtuu yhdisteitä, jotka tuo sille sen tietyn ominaistuoksun. Ja se tuoksu, tai tuoksut yleensäkin vaikuttaa ihmiseen sillä tavalla, että ne herättää meissä tunnetiloja ja assosiaatioita. Ja puun tilanteessa varmaankin ne assosiaatiot menee sinne metsään. Myös yksittäisiä puun yhdisteitä on tutkittu ja niillä on havaittu rauhoittavia vaikutuksia. No, sitten puu on lämmin materiaali, se ei johda sähköä, lämpöä, se taittaa lämpimiä valoaaltoja. Eli sitä voidaan pitää tämmöisenä restoratiivisena materiaalina, eli elvyttävänä materiaalina. No, jos se on elvyttävä materiaali, niin se pitäisi olla mitattavissa. Ja me ollaan Lukessa rakennettu tämmöinen tuotekehitysalusta, jossa näitä puumateriaalin ominaisuuksia voidaan tutkia. Ja se tarkoittaa, että meillä on 2 testihuonetta, ja toinen testihuoneista on sisustettu puumateriaaleilla, ja toisessa ei ole käytetty puuta. Ja täältä voidaan mitata niitä sisäilman ominaisuuksia, lämpötilaa, ilmanpainetta, hiilidioksiditasoja, kosteustasapainoa, haihtuvia yhdisteitä ja akustiikkaa, ja kuvata sitä sisäympäristön tilaa. Ja kun meidän poikkitieteellinen konsortio saa varmistuksen tutkimusrahoituksesta, me tehdään täällä ihmiskoe. Eli arvioidaan ihmisen hyvinvointia psykologiselta ja fysiologiselta kannalta. Me voidaan liittää esimerkiksi tarkkaavaisuustestejä tai luovaan työhön. Katsotaan, että miten ne ympäristöt vaikuttavat ihmisen luovuuteen, ja sitä kautta sille voidaan saada tämmöistä mitattavaa taloudellista arvoa myös. Ja yhdistettynä nämä psykologiset testit fysiologisiin mittauksiin, kuten vaikka sykevariaatio tai ihon sähköjohtavuus, niin saadaan tietoa siitä fysiologisesta tilasta. Ja näitä tuloksia yhdistämällä sitten voidaan tehdä päätelmiä siitä ihmisen olemisesta siinä tilassa. Tuotekehitysalustaa varten me ollaan Lukessa pystytetty menetelmä, jolla me voidaan määrittää haihtuvia yhdisteitä materiaaleista. Me ollaan mitattu puun haihtuvia terpeneitä tai männystä ja kuusesta ja ajan funktiona, ja katsottu myös oksankohtien vaikutusta siihen. Ja sitten näitä pitoisuuksia on kokeiltu silmäsolumallissa Tampereen yliopiston silmälääketieteen ryhmän kanssa. Ja on katsottu myös, että olisiko jotain suojavaikutuksia näillä terpeneillä silmäsoluihin. Tarkoituksena on sitten tässä ihmiskokeessa mitata kyynelnesteen proteomiikkaa ja katsoa, miten silmä reagoi siihen sisäympäristöön. Eli me voidaan saada puulle hyvinvointiarvo tutkimuksen avulla. Me voidaan määrittää sieltä haihtuvien yhdisteiden osuutta. Me voidaan mitata sitä ihmisen hyvinvointia, arvottaa sitä, katsoa sitä, että miten se vaikuttaa esimerkiksi työtehoon. Ja sitten jos me saadaan tämmöinen rahallinen arvo, niin sen rahallisen arvon se on helpompi ehkä liittää erilaisiin laskelmiin ja aikaan saada muutos asenteissa, jotka vaikuttaa puurakentamisessa, rakentamisessa, suunnittelussa, päätöksenteossa. Tutkimuksella voidaan vaikuttaa myös säädöksiin, vaikka tämmöisiin kokonaisvok-pitoisuuksiin, jotka ei, eli jos EU:sta asetetaan kokonaishaihtuvien yhdisteiden määrä, mikä sisätilassa saa olla, ja puun haihtuvat yhdisteet niputetaan siihen samaan lukemaan, ja niin se ei ole puun käytön kannalta ja puumateriaalin kannalta edullista. Ja jos nämä luonnolliset yhdisteet, niitä pitää tutkia, että mitkä on ne haitallisuustasot ja voisiko niillä olla hyvinvointia lisääviä vaikutuksia ja vaikuttaa sitä kautta näihin säädöksiin. No, tavoitteena on tietenkin saada tämmöinen puulle tämmöinen terveyttä edistävän materiaalin status, ja se lisäisi puun käyttöä ja edesauttaisi puurakentamista. Ja tietenkin sillä olisi myönteinen vaikutus meidän biotalouteen, eli Suomen
Metsäala tuottaa 3-4 miljardia euroa verokertyminä, ja sitten tällä metsä- ja puutuoteteollisuudella on iso merkitys Suomen biotalouteen ja sitten puutuotteiden kehittämisellä iso vaikutus myös. Eli tutkimuksen avulla voidaan vaikuttaa tuotekehitykseen, ehkä löytää uusia innovaatioita. Ja sitten tällä puun hyvinvointiarvotutkimuksella on etenkin merkitystä brändäyksen ja markkinoinnin kannalta ja sen imagotekijän luomisen kannalta. Puun käytön lisääminen tietenkin tukee kestävää kehitystä siinä mielessä, että voidaan korvata fossiilisia raaka-aineita puuperäisillä materiaaleilla, saada vähennettyä maatumattoman jätteen määrää, ja sitten hiili on suljetussa kierrossa. Eli puun hyvinvointiarvo puusta, että jos me saataisiin tämä puun hyvinvointiarvopalikka liitettyä tähän kokonaisuuteen, niin se sysäisi tämän pallon pyörimään ja toisi boostia näille kaikille muille osa-alueille. Eli puusta voidaan saada kolmenlaista hyvinvointia, voidaan saada taloudellista hyvinvointia, voidaan saada ympäristön kannalta hyvinvointia, jos metsän kasvatus perustuu kestävälle pohjalle, ja sitten rakennetuissa ympäristöissä ihmisen hyvinvointia. Kiitos. Kiitos, Riina. Ja sitten seuraavan puheenvuoron jälkeen tulee taas meidän kommentaattori ja sitten on yleisöllä mahdollisuus kysyä, mutta sitä ennen Aleksi Lehtonen, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Minun esitelmäaihe on metsien ja maankäytön hiilenkierto ja tulevaisuuden skenaariot. Ja en ole tätä tehnyt yksin, vaan tässä on ollut ryhmässä mukana Olli Salminen, Risto Sievänen, Sampo Soimakallio, Tarja Tuomainen, Raisa Mäkipää ja lukuisa joukko tutkijoita. Ja tässä esitelmässä käyn läpi lyhyesti kasvihuonekaasuinventaarion ja sen tulokset. Sitten puhutaan hiukan metsien hiilinielusta, hiilivarastosta ja tulevista hakkuista. Ja tämä perustuu vuonna 2016 julkaistuun energia- ja ilmastostrategian valmisteluun liittyvään työhön. Se on jo julkaistu ja se on siis on tehty vanhemmalla aineistolla kuin nyt tänään Kari T. Korhosen esittelemät skenaariot. Ja sitten puhutaan lyhyesti vielä Suomen ilmastotavoitteista ja päästövähennysmahdollisuuksista ja erityisesti tällä metsät- ja maankäyttösektorilla. Ja tässä on tällainen kaaviokuva. Tässä näkyy kaksi hiilivarastoa, eli siellä on hiiltä on puissa ja hiiltä on myös tuotteissa. Ja puuston hiilivarasto meillä kasvaa, se on kasvanut jo hyvin pitkään, niin kuin tässä mainittiin. Ja yksi syy, miksi se kasvaa, että me lähdettiin niin pienestä hiilivarastosta aikanaan. Että jos me oltaisiin lähdetty luonnon metsästä, niin tilanne olisi toinen. Mutta lähdettiin hyvin alhaalta, niin se kasvaa. Ja tietysti on tehty paljon toimia, jotka nopeuttaa sitä kasvua. Ja pointti tässä kuvassa ehkä on se, että se hiili virtaa tuolta ilmakehästä puustoon, sitten me käytetään sitä puuta, tehdään siitä tuotteita, ja riippuen sitten minkälaisia ne tuotteet on, niin ne palautuu ilmakehään erilaisen ajan yli. Ja ilmaston näkökulmasta voidaan lisätä näitä hiilivarastoja, me voidaan lisätä sitä hiilen sidontaa, ja me voidaan lisätä pitkäikäisiä hiilituotteita. Että tässä on niin kuin useita. Että tässä on usein tämmöistä vastakkainasettelua, että hiilivarasto vai hiilen sidonta. Mun mielestä meidän pitäisi pyrkiä tekemään niitä kaikkia, kuitenkin siten, että me minimoidaan ne tuhot. Ja tänään Susannen esitelmä ja toi toivoa siihen, että tulevaisuudessa meillä on keinoja, joilla me voidaan näitä metsätuhoja hallita ja järkevästi estää. No, tästä hiilenkierron laskennasta. Tämä on siis kasvihuonekaasuinventaario. Luke tekee sen sekä maataloudelle että tälle metsät- ja maankäyttösektorille. Nyt puhun tästä metsät- ja maankäyttösektorista. Laskenta perustuu tähän valtakunnan metsien inventointiaineistoon, eli sieltä me saadaan sekä puuston biomassa ja sitten myös se, että kuinka paljon tämmöistä orgaanista ainetta tulee puustosta ja muusta kasvillisuudesta maahan.
Ja mitä tässä ei lue, myös maapinta-alat tulee tuolta valtakunnan metsien inventointiaineistosta meidän käyttöön. Sitten me käytetään tämmöistä JASS-07 maaperämallia kangasmaille sekä niin kuin maatalousmaalla että metsämaalla. Ja näiden orgaanisten maaperien kasvihuonekaasupäästöarviot perustuu päästökertoimiin ja sitten myös mallinnetaan sitä maan alle menevää kariketta. Ja puutuotteiden hiilivarastomuutos lasketaan niin sanotulla tuotantomenetelmällä, eli siinä huomioidaan Suomessa hakatut puut ja Suomessa valmistetut tuotteet. No, miltä nämä luvut sitten näyttää? Eli täällä tämä vihreä palkki on tämän energiasektorin päästö. Ja tämä sininen palkki, kun mennään miinuksen puolelle, on tämä metsien ja maankäytön nielu. Eli näistä nähdään, että ison osan meidän päästöistä metsät sitoo tällä hetkellä. Metsien ja maankäytön hiilinielu on ollut 27 miljoonaa tonnia vuonna 2016. Ja meidän nettopäästöt, eli tämä musta viiva, on ollut vastaavasti vajaa 32 miljoonaa tonnia hiilidioksidia vuonna 2016. Ja sitten jos katsotaan tarkemmin maankäyttösektoria, niin siellä näkyy, että siellä on, tässä on kaksi pointtia. Eli puuston biomassa on hiilen nielu. Kun tehdään tätä maankäyttösektorin laskentaa, niin se on käytännössä kasvun ja poistuman erotus. Ollaan täällä nollan alapuolella eli nielupuolella. Että jos me lisätään kasvua, niin meillä on isompi nielu. Jos me hakataan enemmän, niin meillä on pienempi nielu, mutta sitten toisaalta ne hakkuut, jos ne on sellaisia tuotteita, mitä niistä tehdään, jotka korvaa muuta tuotantoa tai ne on hyvin pitkäikäisiä tuotteita, niin sitten sillä on positiivinen ilmastovaikutus. Sitten näistä maaperänieluista ja päästöistä. Tähän on niputettu nyt kaikki meidän maankäytöt, mutta pointti tässä on ehkä voidaan sanoa, että likimain tällä hetkellä kangasmaiden hiilinielu on yhtä suuri kuin orgaanisten maiden päästö. Eli tämä netto on hyvin lähellä nollaan tällä hetkellä. No, puutuotteet on Suomessa pieni hiilinielu. Tässä meillä on mahdollisuus, jos meidän tuotanto olisi sellaista, että ne tuotteet olisi pitkäikäisiä ja säilyisivät pitkään poissa ilmakehästä, niin nämä palkit menisivät pidemmälle tänne alas. Nyt me ollaan tämä puutuotteiden hiilinielu on vaihdellut nyt vähän markkinatilanteesta riippuen siellä 0 ja 6 miljoonan tonnin välillä. No, tässä viittasinkin jo alussa, että me ollaan tehty me tehdään paljon skenaarioita, miten metsät kehittyy tulevaisuudessa, ja usein ne skenaariot myös muutetaan hiileksi. Ja tässä on vuonna 2016 julkaistu työ, joka tehtiin tähän ilmasto- ja energiastrategian valmisteluun. Ja siinä on kolme skenaarioa. Niin sanottu perusskenaario, politiikkaskenaario ja suurin kestävä. Ja tämä suurin kestävä on taas se aiemmin mainittu suurin kestävä, eli puuntuotannollisesti suurin kestävä. Ja tässä ensimmäisessä skenaariossa, eli perusskenaariossa, vuodesta 2018 eteenpäin hakkuut oli 61 miljoonaa kuutiometriä. Se oli niin kuin tämmöinen business as usual plus sitten Äänekoski. Ja sitten oli politiikkaskenaario, johon lisättiin Pöyryn arvio tästä teollisuuden kehityksestä. Ja siellä oli tämä 68 miljoonaa. Niin kuin huomaatte, nämä jo osin vanhentuneita lukuja. Mutta kuitenkin mä haluan näyttää, kun me verrataan näitä skenaarioita, mitä siitä tulee ulos. Ja tämä suurin kestävä oli määritelty silleen, että peräkkäisten kausien ainespuukertymän, energiapuukertymän ja nettotulojen on oltava tasaiset ja nousevat. Ja tämä on se kaikkein, missä on kaikkein suurimmat hakkuut, on tämä suurin kestävä. Näissä kaikissa tuo metsähake nousi tuolta vajaasta 8 miljoonasta tuonne 13,5 miljoonaa ja puun tuonti oli 9 miljoonaa kuutiometriä. Ja tältä ne näytti sitten, mitä se tarkoitti hiilinieluna. Eli tässä on nyt maaperät ja puustot mukana. Ja täällä on nollaviiva, eli kun ollaan täällä alapuolella, silloin meidän metsät ottaa hiilidioksidia ilmakehästä. Eli tämä perus, missä oli ne pienimmät hakkuut, oli suurin nielu. Sitten tämä politiikka, joka oli se 68 miljoonaa kuutiometriä, niin on toiseksi suurin nielu. Ja sitten tämä suurin kestävä, tuolloin kun se tehtiin, niin meni tänne hyvin lähelle nollaa, jopa päästöpuolelle. Ja täällä on nämä luvut, miten tämä nielu on vaihdellut näissä eri skenaarioissa.
Ja nyt tänään kuultiin uudet kasvuluvut. Mulla ei ollut vielä niitä, kun tein tätä esitelmää, se oli 107, mitä Kari T. Korhonen kertoi. Tässä meillä näissä skenaarioissa tämä kasvu vaihteli jaksosta ja skenaariosta riippuen tuolla 96 ja 106 miljoonan välillä. Eli tässä kasvu on hieman alempi kuin mitä se on nyt raportoitu. Mutta tässä pointti on näiden skenaarioiden väliset erot. No, mitä tapahtuu, jos verrataan tätä perusskenaarioa ja politiikkaskenaarioa? Ero on se, että hakataan 7 miljoonaa kuutiometriä enemmän. No, nettotulot kantohinnoin tuolle jaksolle keskimäärin on 191 miljoonaa euroa. On totta, että tähän tulee kansantalouteen huomattavasti enemmän muita kerrannaisvaikutuksia ja tuloja. Mutta jos katsotaan tätä asiaa niin metsänomistajan näkövinkkelistä, niin tämä on tämmöinen tupakka-askiin kanteen tehty laskelma, että tämä on hyvin niin kuin tällainen alustava ja raflaava. Mutta nettotulot kantohinnoin on noin 190 miljoonaa euroa. No, kun me hakattiin lisää ja huomioidaan kaikki maaperät ja muut, niin metsän hiilivarasto väheni noin 7 miljoonaa tonnia hiilidioksidia keskimäärin tuolla jaksolla. Sitten jos katsotaan, että mitä onko tällä arvo, tällä maankäyttösektorin hiilellä ei vielä ole todellista arvoa, mutta jos otetaan EU:n päästökauppa, katsotaan mitä siellä hiilidioksiditonni tänä päivänä maksaa, niin se on pyörinyt siellä 20 ja 25 euron välillä. No, jos olisi 20 se arvo, niin se olisi 146 miljoonaa euroa. No, sitten jos katsotaan, että miten me voidaan vähentää päästöjä maankäyttösektorilla. Jos me tehdään säätösalaojituksia orgaanisilla nurmilla, niin sen hinta olisi 26 euroa per tonni. Jos me otetaan se hinnaksi, niin ollaan aika lähellä jo tätä näin. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tämän lisäksi hän tulee kaikki ne kerrannusvaikutukset sinne talouteen. Mutta sitten tässä tämä 7,3 miljoonaa tonnia oli se, miten se metsän hiilivarasto väheni. Mutta jos katsotaan ilmakehän kannalta, niin tämä 7 miljoonan kuutiometrin lisähakkuut lisäsi päästöjä ilmakehään tosiasiassa vähemmän, eli 2,2 miljoonaa tonnia, koska puutuotteet korvasivat osittain näitä fossiilisia tuotteita. Eli tämä on minusta tämmöinen mielenkiintoinen analyysi, jota tehdään parhaillaan, ja tästä on käsikirjoitus nyt lähetetty lehteen arvioitavaksi, jossa verrataan näitä, että mitä se tarkoittaa ilmakehän kannalta, nämä erilaiset hakkuutasot, ja kuinka hyvin nämä puutuotteet meillä korvaa näitä fossiilisia tuotteita. No, näistä ilmastotavoitteista. Meillä on Pariisin sopimus. Ja vuonna 50 päästöt ja nielut pitäisi olla tasapainossa globaalisti. Meidän keskipitkän aikavälin ilmastopolitiikan suunnitelmassa Suomella on tavoitteena hiilineutraalisuus vuonna 45. Eilen kuultiin, että itse asiassa meidän täytyy nyt vähän nopeuttaa näitä toimia. Ja tässä KAISUssa täällä päästövähennykset vuoteen 2030 mennessä oli vajaa 6 miljoonaa tonnia hiilidioksidia maataloudesta, liikenteestä ja jätesektorilta. Ja vuonna 2016 Suomen päästöt oli 50, näin on ne nettopäästöt, vaan kokonaispäästöt oli vajaa 59 miljoonaa tonnia hiilidioksidia. Ja se maankäyttösektorin nielu oli se 27 miljoonaa tonnia. Ja samaaikaisesti nyt meillä on tämä biotalousbuumi, eli on keskusteluissa uudet investoinnit. Ja mietitään sitä, että tehdäänkö sellutehdas vai eikö tehdä sellutehdas. Ja nyt sitten katsoin, että mitä tämä tarkoittaa sitten päästö kautta nielu, minkälaisia suuruusluokkia nämä investoinnit tarkoittaisi meille. Tässä on niin kuin listattu päästöjä ja nieluja vuonna 2016. Esimerkiksi turvetuotannon, niiden turvekenttien päästöt, mitä sieltä maaperästä tulee ilmakehään, on noin 2 miljoonaa tonnia hiilidioksidia. Vuonna 2016 puutuotteet otti vähän alle 4 miljoonaa tonnia hiiltä ilmakehästä. Samaaikaisesti meillä on orgaanisten metsämaiden, tässä on hiilidioksidi, N2O ja metaani, niin ollaan tuolla vajaassa 8 miljoonassa tonnissa hiilidioksidiekvivalentteina. Ja orgaanisilta maatalousmailta, mikä on noin 250 000 hehtaaria, niin tulee melkein yhtä paljon päästöjä. Sitten tässä on ne KAISU, nämä on ne meidän, mitä me Suomi tekee ennen vuotta 30. Ja sitten jos meille tulisi biojalostamo,
Suomeen, niin sen päästöt olisi ehkä 2 miljoonaa tonnia. Tietysti jos se korvaa sitten jotakin hyvin energiaintensiivistä, niin sitten se näkyy, minne se tuote sitten myydäänkin, niin sen maan kasvihuonekaasuinventaariossa, että heidän ei tarvitse ostaa sitten vaikka öljyä niin paljon. Ja sellutehtaan puun käytön päästöt on suurin piirtein sama, ne on niin kuin suuremmat kuin nämä meidän kaisu ei-päästökauppasektorin päästövähennykset. Eli tässä on se suuruusluokka, ja tietysti jos tämä korvaa jollain toisella sektorilla joitakin päästöjä, niin silloin se vähentää sitä kokonaispäästöä, mutta suuruusluokkana mennään näin. No, mitä me voidaan sitten tehdä, kun tämä on ihan selvää, että näitä metsien nieluja ja hiilivarastoja tarvitaan, jotta päästään näihin ilmastotavoitteisiin. Meillä ei ole hirveän paljon semmoisia keinoja, millä me otetaan hiiltä niin kuin kustannustehokkaasti ilmakehästä pois. Eli meillä on nämä orgaaniset maaperät, tämä Suomen erikoisuus, siellä on yhteensä 15 miljoonaa tonnia päästöjä. Jos me voidaan tuolta vähentää jotain, niin se olisi todella hyvä. Me kuitenkin tärkeää on, että me ylläpidetään metsien kasvukyky, eli nämä hiilinielut. Sitten kun me hakataan, niin puu pitäisi käyttää viisaasti. Eli se, niin kuin tässä on aikaisemmin jo tullut ilmi, niin meillä pitäisi olla semmoisia käyttökohteita, mitkä on kestäviä ja pitkäikäisiä. Ja hetkinen, minä laitoin, että 2 miljoonaa hehtaaria, se oli kiva uutinen, että ne on vähän pienemmät nuo hoitorästit, ainakin niin kuin ensiharvennusten ja taimikonhoidon suhteen. Mutta kuitenkin siellä on aika paljon hehtaareita, että siellä on paljon metsureille ja raivaussahoille hommia. Ja toisaalta sitten vältetään metsätuhoja, eli vuonna 2011-2020 ennusteen mukaan, niin ja osin mittausten mukaan Euroopassa 55 miljoonaa kuutiometriä tuhoja vuodessa tuuli, kaarnakuori ja sitten metsäpalot yhteensä. Sitten meillä on, me ei voida metsää hirveästi lisätä, Suomi on niin metsäinen maa, mutta kuitenkin on kohteita, mitä me ei tarvita. On NS-peltoheittoja ja sitten on ehkä sellaisia turvepeltoalueita, mitkä ei ole ruoantuotannon kannalta kriittisiä. Myöskin meidän täytyisi hyvin tarkkaan katsoa, että kun raivataan metsää muuhun käyttöön, että onko se just se paikka, minne pitää mennä. No, tässä lyhyesti vielä SOMPA-hankkeessa tutkitaan näitä orgaanisia maita niin kuin ilmastonmuutoksen hillinnässä. Sitten me tehdään parhaillaan vertailutasoa Suomelle. Sitten on tämmöinen Opal Life-hanke, jossa on myös tämä peltojen metsitys yhtenä keinona, maatalousmaan optimointi ilmastonmuutoksen hillintäkeinona. Ja tuolta Luken sivuilta löytyy lisätietoa aiheesta. Ja tämä on oikeastaan se maisema, missä me voidaan tehdä niitä päästövähennyksiä erityisesti näillä niin kuin ojitetuilla kohteilla ja miettiä. Niin kuin tässä on aikaisemmin tullut ilmi, meidän tulee miettiä, että mitä me näille oikein tehdään ja miten me saadaan, niin kuin, että se olisi mahdollisimman kestävää se puuntuotanto siellä. Kiitos. Kiitoksia Aleksille, ja sitten otetaan meidän kommentaattori ääneen, eli Kirsi-Maria Korhonen. Ja tarvitsetko? Joo. Mä sen tuohon odottaa. Jos te mahdollisuus taas yleisöllä kysyä. Joo, hyvää iltapäivää, hyvät seminaarin osallistujat. Olen tosiaan Ki Korhonen, Metsähallituksen metsätalouden aluejohtaja Lapista. Tässä tuli semmoinen olo, että voi ruveta kuvittelemaan itseään kaikkien alojen asiantuntijaksi, kun 4 täysin eri aiheesta olevasta esitelmästä pitäisi antaa kommenttipuheenvuoro. Mutta toisaalta tämä kyllä hyvin kuvaa sitä, miten monia eri merkityksiä ja tavoitteita metsien käytöllä on. Erityisesti Metsähallituksessa, koska toimimme valtion mailla, on tärkeää tunnistaa ja tunnustaa metsien eri merkitykset. Metsähallituksessa ekosysteemipalveluihin pohjautuva lähestymistapa on jo vuosia ollut muun muassa metsätalouden ympäristöoppaan perustana siten, että luonnon monimuotoisuuden ylläpito katsotaan ennakkoehdoksi, jotta ekosysteemipalvelujen tuotanto voi toimia häiriöttä. On hyvä, että tutkimus tarjoaa uusia menetelmiä eri hyötyjen tarkasteluun
ja tässä onkin viime vuosina tehty ansiokasta työtä. Meidän kokemusten mukaan kuitenkin näiden erilaisten päätöstukimenetelmien ja mallien haaste esimerkiksi luonnonvarasuunnitelmien laadinnassa on ollut se, että jos mallit ovat yksinkertaisia, ne voivat johtaa rinnastamaan hyvin erilaisia ja eri tavoin mitattuja asioita toisiinsa. Jos ne ovat tarkempia kuvia todellisuudesta, niistä tulee monimutkaisia, mustia laatikoita, sisään laitetaan monenlaista dataa, malleja ja parametreja ja tietokoneet pyörittää aikansa ja ulos tulee jotain, jonka syy-seuraussuhteita ja laskentaperusteita on hirmu vaikea hahmottaa. Mutta tämä on varmaan haaste kaikessa mallinnustutkimuksessa. Metsätalouden harjoittaminen on aina monien asioiden yhtäaikaista huomioon ottamista. Ja erilaiset skenaariotarkastelut tuovat lisätietoa, erityisesti strategia- ja ohjelmatasolla. Sitten käytännön yhteensovittamisessa ei yleensä ole enää kyse siitä, miten mitattavilla faktoilla voitaisiin osoittaa joku ratkaisu oikeammaksi kuin toinen. Siinä on kyse ihmisten kokemista, tarpeista ja niiden yhteensovittamisesta luonnonoloihin paikallisesti. Puun hyvinvointiarvoista rakentamisessa ja sisäympäristöissä on nyt saatu ja tarvitaan uutta tietoa poliittisten päätösten tueksi ja varmaan myös tosiaan rakennusalan asenteisiin vaikuttamiseksi. Metsien hyvinvointi- ja terveysvaikutuksia ei suomalaiselle tarvitse juuri vakuutella, mutta mitattu tieto on tärkeä erilaisen päätöksenteon perusteena. Matkailun maiseman arvottamistutkimukset eivät sinänsä tietenkään yllätä. Talvimaisemassa metsän käsittelyä on yleensä vaikea erottaa. Matkailun ja metsätalouden yhteensovittamisessa keskeinen ongelma saattaakin liittyä matkailumarkkinointiin. Suomeahan myydään koko ajan sloganilla Last Wilderness in Europe, missä ei ole totta nimeksikään. Meillä erämaa-sanakin tarkoittaa alueita, joissa on eletty, metsästetty, kalastettu, rakennettu puusta asumuksia. Tämmöisen wildernessin sijasta meillä on luontaisten puulajien metsää ja puhdas luonto kaikkialla saavutettavissa. Tämä on varmasti tulevaisuudessa terveys- ja hyvinvointimatkailussa se meidän valttikortti. No, tänään hyvin ajankohtainen asia on metsien hiilenkiertoon liittyvät skenaario- ja kasvihuonekaasulaskelmat. Ja metsäsektorin ilmastotavoitteissa korostuvat turvemaiden käsittely, niin kuin tänään olemme monesti jo kuulleet, hiilidioksidin sitomisen lisääminen metsien kasvua lisäämällä ja toisaalta metsien hiilivarastot. Nämä ajatukset, mitä tänään on kuultu, vastaavat hyvin niitä, joita Metsähallituksen ilmastoviisas-projektissa nousi esiin. Projektissa nämä tavoitteet vietiin käytännön toimenpiteiksi kuviotasolle yhteistyössä Luken tutkijoiden kanssa. Ja lopuksi haluan näyttää yhden dian. Tänä aamuna IPCC Markku Ollikainen taas kerran ilmoitti, että metsiä ei saa Suomessa hakata energiakäyttöön. Ja nyt kun meillä on täällä sali täynnä viisaita ihmisiä, niin kertokaa nyt kaikki Ollikaisellekin, että Suomessa ei hakata metsiä energiaksi. Nuoren metsän hoitoa tehdään, jotta puut kasvavat paremmin ja järeytyvät nopeammin. Ja tämä harvennuspuu voidaan joko jättää maahan lahuamaan tai viedä energiakäyttöön. Varttuneiden metsien hakkuissa meillä jokaisen kaadetun puun eri osat käytetään arvokkaimpaan mahdolliseen käyttöön. Tyviosat sahoilla, kuituosa selluteollisuudessa ja joskus karsittu latvaranka energiaksi. Ja oikeastaan kaikki muu puuperäinen energia on kiertotaloutta, puun jalostuksen sivuvirtoja. Kiitos. Kiitoksia Kirsi-Marjalle ja siinä tuli napakat terveiset pohjoisesta. Tästä on hyvä jatkaa ja ensimmäinen käsi on jo pystyssä ja siellä toinen. Otetaan tästä ensimmäisenä kiinni ja aloitetaan keskustelua. Heikki Hassi, SciTech Service.
Koettaisin tuoda tähän semmoisen biotalousnäkövinkkelin, kun biotalouden idea on se, että kasvava määrä ihmiskunnan erilaisista tarpeista voitaisiin tyydyttää uusiutuvilla luonnonvaroilla fossiilisten sijaan. Ja se on hyvin pitkän tähtäyksen tavoite. Ja minulla niin kuin tästä seminaarista ja muualtakin on semmoinen tunne, että semmoinen 30 vuoden tähtäin hiilineutraaliuteen 2050 mennessä, niin se voi olla ampumista omaan jalkaan tämän biotalouden kehittämisen suhteen. Se on liian lyhyt tavoite. Kyllä silloin siihen asti voidaan varastoida puuta metsään, mutta jos se toimenpide sitten hankaloittaa biotalouteen siirtymistä, niin siinä tehdään kyllä iso vahinko. Eikö nyt kannattaisi katsoa sitä pitemmällä aikajänteellä kuin 30 vuotta, ja eikö tämä biotalouden kehittyminen pitäisi olla se niin kuin suurin driveri metsien käyttöön liittyvässä päätöksenteossa? Haluatteko esittää tämän kysymyksen suoraan jollekin asiantuntijalle? Kuka hyvänsä on halukas vastaamaan? Joo, kiitos. Hyvä kysymys. Ehkä sen verran, että tämä hiilineutraalius liittyy myös tähän Pariisin sopimukseen, mihin on maat sitoutunut, eli se antaa tietyt reunaehdot toiminnalle, mutta on tietenkin totta, että metsiä ei kannata ajaa sellaiseen tilaan, että ne olisi niin kuin hyvin niin kuin alttiita myrskyille tai hyvin tuhoherkkiä. Eli mun mielestä tässä kannattaisi etsiä sellaista niin kuin kompromissia tai win-win tilannetta. Meillähän siis metsien hiilivarasto on kasvanut, niin kuin Kari T. Korhonen tässä esitti, ja myöskin hiilinielu on kasvanut. Ja me voidaan muuttaa sitä tuotepalettia, mitä siitä tehdään siitä metsästä, enemmän sinne pitkäikäisten suuntaan. Tämä on mun mielestä se tie, mihin tässä kannattaisi mennä. Siellä on käsi pystyssä. Haluatte ilmeisesti vielä kommentoida tähän nimenomaan? Joo, mulla olisi tähän vastaus vielä, että tuo on hyvä kysymys, ja minun mielestä on tärkeää ajatella asioita myös pitkällä tähtäimellä, että koska politiikat toimii 3-5 vuoden tähtäimellä, ehkä se 20-30 vuotta maksimissaan, mutta sen jälkeen on vähän niin kuin pimennossa, mitä sitten tapahtuu, niin kyllähän nämä mallit menee paljon pitemmälle, ja nyt sitten ajattelen, mitä me ollaan tehty näitä malleja, mitä kiihitys kritisoi, tai erittäin hyvä niin nehän osoittaa muun muassa tätä, kun voi ajatella, että lyhyellä tähtäimellä monet monimuotoisuuden turvaamismenetelmät, ainakin näillä soilla, mitä me ollaan nyt katsottu, on ristiriidassa ilmaston lämmitysvaikutusten kanssa. Mutta sitten kun me mennään riittävän kauas tulevaisuuteen, 150 vuotta näin päin, ne onkin synergiassa. Eli se on hirveän tärkeää tarkastella asioita eri aikajaksolla ja miettiä sitten, että halutaanko me hirmu nopeasti hillitä sitä ilmastonmuutosta tavallaan pikavoittojen avulla, mutta sitten pitäisi olla myös reservissä niitä pitkän tähtäimen keinoja jossakin muualla, toisilla alueilla, jossa voidaan sitten niin kuin pitkällä tähtäimellä sitoa hiiltä. Tämä on ollut meillä nyt tuloksena tässä hankkeessa. Kiitos. Ja sitten oli se seuraava puheenvuoro, oli siellä. Joo, Panu Kunttu WWF Suomesta. Liisa Tyrväisen esitelmän pohjalta semmoinen havainto, että metsätalouden ja luontomatkailun konfliktit on jo täällä. Että Kainuusta on viime vuosina kuulunut tosi suuria ristiriitoja, ja paikalliset luontomatkailuyrittäjät on huolissaan siitä, että miten heille tärkeät luontomatkailukohteet on Metsähallituksen hakkuissa hävinnyt tai ainakin uhan alla. Ja yksikin luontomatkailuyritys on siirtänyt toimintaansa Ruotsiin sen takia, että Kainuusta meni heiltä elinkeinon kehittämismahdollisuudet. Tässä on niin kuin suuri kysymys, että kuitenkin puhutaan paitsi 34 000 henkilötyövuoden tämmöisestä työllistämisvaikutuksesta, niin myös niin kuin miljardiluokan tulosta, vientiin verrattavasta tulosta, mitä luontomatkailu tulee. Tässä on niin kuin poliitikoille vahva signaali siitä, että Metsähallituksen vuosittainen tulotustavoite tulee puolittaa nykytilanteeseen nähden, jotta näitä konflikteita eri puolilta Suomea vältytään. Haluatko Liisa kommentoida tähän? Joo, kiitoksia. Tosiaan näitä huolia tuolta matkailusektorilta kuuluu ja yhteydenottoja tulee. Tosiaan tässähän on niin kuin tärkeä kansallinen tavoite varmaan, että päästään kestävälle kasvu-uralle tässä matkailun kehittämisessä. Ja tämän tutkimuksen avulla on ostettu esille näitä pullonkauloja
tai näitä kehittämisen pullonkauloja, ja tosiaan kuitenkin meillä kansallisessa biotalousstrategiassa näihin aineettomiin hyötyihin perustuvat uudet tuotteet ja palvelut, niin ne on myös merkittävä kehittämiskohde. Eli tässä kehittämisessä olisi varmaan hyvä katsoa vähän useampaa asiaa myös yhtä aikaa, ja me puhutaan nyt esimerkiksi Lapissa ja Pohjois-Suomessa niin todella merkittävistä työllisyydestä ja potentiaalista. Eli me joudutaan tekemään myös vähän tämmöisiä alueellisia ratkaisuja, että mitä metsiltä halutaan, minkälaista tavoitetta ja tuottoa jatkossa, mihin se perustuu. Joudutaanko me tekemään vähän enemmän tämmöisiä paikallisesti ja alueellisesti sopivia ratkaisuja. Ja tätä yhteensovittamista varmaan tarvitaan niin kuin yhä vaan enemmän, ja hyvä, että nostetaan tavallaan näitä näkökohtia esille ja tiedetään, mikä voi vaikka estää tämän matkailu- ja virkistyskäytön kasvua, mikä on meille tärkeä tavoite. Voit Liisa itse asiassa antaa mikin sinne jo sitten sinne viereen, oli seuraava puheenvuoro. Tähän matkailuteemaan ja kasvavaan matkailuun. Tämä on himpun tämmöinen paradoksaalinen aihe niin kuin eilisen päivän keskustelujen perusteella, kun tuli kovin vahvasti, että ilmastonmuutosta pitäisi hillitä nyt. Ja yksi, mitä esitettiin tavalliselle kansalaiselle sen hiilijalanjäljen, että se Kanarian lento pitäisi jättää tekemättä. Meidän kasvava matkailu, ekoturismi, luontomatkailu perustuu nyt siihen, että me lennätetään aasialaisia, ja sitä lentämistä hän pitäisi välttää. Että tässä on nyt vähän niin kuin paradokseja tämän matkailun ja metsien käytön ympärillä. Metsiä ei saisi käyttää, kun sinne pitäisi tehdä hiilivarasto, koska on kiire sille, että ilmastonmuutosta pitäisi hillitä. Toisaalta haluttaisiin, että niin kuin WWFkin tuossa että korosti sitä, että matkailulla on merkittävä työllisyysvaikutus ja tulot, mutta miten se, että kun eihän sieltä Aasiasta pääse kuin lentämällä, biopolttoaineita ei saisi tehdä lentokerosiiniksi, joka olisi ainoa kestävä. Esitetään vaihtoehdoksi ekologisia kompensaatioita, että rikkaat ihmiset voisivat lentää. Estetäänkö tällä, että esimerkiksi Kainuussa Pölkky tai Kuhmon saha sillä, että Bill Gates ostaa ekologisia kompensaatioita? Tämä on äärettömän monimutkainen kysymys. Ja mä kysyisin Liisa Tyrväiseltä, että miten näitä virkistysarvokauppoja, joka voisi olla se markkinatalouden työkalu, että ne yksittäiset metsänomistajat ja mahdollisesti myöskin Metsähallitus Oy voisi tämän luontomatkailun, jota kovasti maakunnallisena päättäjänä olen kannattamassa Keski-Suomessa, ja sen yhteensovittamista metsätalouden kanssa, niin miten näitä käytännössä esimerkiksi Jämsän Himoksen alueella voitaisiin saada, että näitä yhteentörmäyksiä siitä, että kun puhutaan jokamiehen oikeuksista tai liiketoiminnasta toisen maalla, voitaisiin jatkossa välttää. Kiitos. Ja sanon tässä vaiheessa vielä sellainen, että vaikka olette jo aikaisemmin esittäytynyt, niin esittäytykää uudelleen. Täällä on uusia ihmisiä paikallaan. Niin edelleen Mikko Tiirola, MTK Metsävaltuuskunnan puheenjohtaja ja Pudasjärvellä syntynyt keskisuomalainen pätevätinen metsäomistaja. Jos haluaa, niin saa tehdä näinkin pitkän esittelyn, jos tahtoo. Mutta Liisa, ole hyvä. Kiitos. Tässä tuli monta isoa asiaa. Yritän lyhyesti vastata. Tosiaan luontomatkailu ei ole lähtökohtaisesti kestävää. Se kyllä tiedetään. Ja tämä hiilijalanjälki ja tämä matkustamisen aiheuttava hiilijalanjälki on se isoin ympäristövaikutus. Meillä ollaan vielä Suomessa eikä Pohjoismaissakaan otettu haltuun tämän virkistyskäytön ja luontomatkailun ilmastovaikutuksia ja ympäristövaikutuksia kunnolla. Tutkimus vielä puuttuu, mutta siihen ollaan menossa. Se kestävyys, niin siihen meidän pitää siis tehdä näitä kysymyksiä. Paljonko me halutaan tänne matkailijoita, mistä, minkälaisia matkailijoita. Ja tätä keskustelua on käyty Lapissa joku vuosi, ja siellä ollaan todettu, että se massamatkailu, se ei ole ekologisesti eikä pitkällä aikavälillä kestävää. Eli me joudutaan tekemään tämmöisiä valintoja ja myös aluepoliittisia valintoja, eli mihinkä halutaan painottaa. Että kyllä jokaisella teollisuuden alalla on nämä omat haasteensa, mutta kulkemisen raideliikenteen parantaminen, kulkemisen liikkumisen parantaminen ynnä muut, näähän tukee paitsi suomalaisten omaa liikkumista myös matkailua. Miten sitten voidaan
yksityisiä metsäomistajia, luoda heille mahdollisuuksia. Toki meillähän on siis metsien hakkuissa olemassa tämä hieno repertuaari. Me voidaan tuottaa semmoisia hyötyjä, puuta tai muita ympäristöhyötyjä siten kuin halutaan. Meillä se on niin kuin tavoitteen asettelusta kiinni, mitä metsien pitää tuottaa. Mutta tällä hetkellä metsän omistajille ei ole riittävästi tämmöisiä markkinalähtöisiä vaihtoehtoja. Ei saada maksua näistä ympäristöhyödyistä. Eli tämmöisiä kokeiluja me tarvitaan nyt Suomeen ja tähän rahoitukseen näitä käyttäjiä, eli matkailusektoria mukaan, asiakkaita mukaan ja luomaan tämmöisiä malleja, että voidaan aidosti luoda metsäomistajille muitakin vaihtoehtoja kuin tämä puumyynti. Kiitos. Kiitos Liisalle, ja siellä oli seuraava puheenvuoro sitten. Joo, Saija Kuusela, Suomen ympäristökeskus. Kiitos kaikista esitelmistä. On ollut tosi mielenkiintoinen iltapäiväsessio. Haluaisin tähän aikajännekysymykseen vielä palata, mikä nostettiin esiin, että on olemassa asioita, joita eteen on toimittava nyt. Ja mun mielestä eilen julkaistu ilmastoraportti on yksi sellainen, joka osoitti aika selkeästi, että me ei valitettavasti voida kaikessa lähteä katsomaan satojen vuosien päähän. Jos me oikeasti halutaan estää esimerkiksi niin kuin maailmanlaajuiset ilmastopakolaisuusilmiöt ja korallien häviäminen maapallolta ja muuta. Et me ollaan niin kuin sidoksissa kaikkeen tähän globaaliin ilmastopolitiikkaan, ja siksi meidän on oikeasti toimittava ilmaston kannalta nyt. Meillä ei tule olemaan minkäänlaisia taloudellisia edellytyksiä toimia niin kuin tässä mittakaavassa, jos me ei huomioida tätä asiaa, oli biotaloutta tai mitä tahansa. Tämä pitäisi ehkä niin kuin pikkuhiljaa ymmärtää. Toinen asia, minkä eteen on toimittava nyt, on metsäluonnon monimuotoisuus. Meillä on tietyt lajit uhanalaisia, joita me ei tulla saamaan takaisin, jos me lykätään niiden huomiointia metsätaloudessa. Ja nämä ovat niin kuin oivallisia esimerkkejä, esimerkiksi just tämä matkailun hiilijalanjälki ja sen edistäminen. Ja sitten kuitenkin pitäisi löytää niitä tapoja sekä hillitä ilmastonmuutosta, että jollain tasolla huolehtia monimuotoisuudesta, että jollain tasolla saada sitä kestävää elantoa sieltä metsästä. Ja siksi mä niin kuin peräänkuuluttaisin sellaista, että ei lähdetä yhtä linjaa pitkin eikä julisteta yhtä ilosanomaa. Me tiedetään, että jos metsien hakkuut valtavasti tästä lisääntyy, niin se on ihan sama, mitä me tehdään päästövähennyspuolella. Meidän hiilivarastot pienenee niin paljon, että Suomen nettopäästöt tulee kasvamaan, vaikka meidän tavoitteet on ihan päinvastaisia. Joten ehdottomasti toivoisin Aleksin ja muiden puheenvuoroihin yhdeksi, mitä voimme tehdä karvaksi sellaisen, että lisätään metsien suojelua ja lisätään sitä hiilivaraston kasvattamista jollain kannustimilla vaikka maanomistajille. Se pitäisi olla yksi meidän poliittinen linjaus myös. Sen lisäksi, että sitä puun käyttöä, kun sitä käytetään, niin ohjataan kestävästi sinne pitkiin puutuotteisiin. Siellä Aleksilla oli paljon kuvia, mitä nämä eri puutuotemäärät, ja puhutaan muutamista, siis alle 5 miljoonaa jotain yksikköä, kun mikä se on se meidän hiilivarasto siellä metsissä, niin puhutaan ihan eri mittaluokan asioista, että siellä on todellakin parannettavaa. Ja matkailua voidaan harrastaa toivottavasti kestävästi myös suojelluilla alueilla. Ja siellä voisi tätäkin varmasti pystytään tekemään, ja Metsähallitushan on siitä ihan loistava esimerkki, että tätä myös paljon tehdään ja saadaan hyvinvointia, saadaan tuloja, pystytään samalla suojelemaan luontoa. Että kumpikin on myös tässä ilmastoasiassa tärkeää, se fossiilisten korvaaminen, mutta myös niiden hiilivarastojen säilyttäminen. Sen perää vielä kuuluttaisiin. Kiitoksia tästä kommentista. Täällä on eturivissä Johannalla kynää sauhunut. Haluatko kommentoida tähän näin? Meillä on nimittäin sellainen tilanne, että kahvit on tuolla valmiina. Toki voidaan ottaa vielä muutamia kommentteja, mutta sen jälkeen sitten voidaan siirtyä, mutta taitaa olla nyt pääjohtajan puheenvuoro. Niin, no voisin uudelleen kommentoida, mitä on monen kertaan kommentoinut, että ei irroteta fossiilitalouden alasajosta tätä biotaloutta. Eli meidän haaste on kyllä saada vähemmän fossiilista käytettyä, vähemmän päästöjä fossiiliteollisuudelta ja samalla hoitaa kestävä metsäbiotalous. Eli nämä kaksi asiaa on yhdessä.
Ja tämä meidän pitää muistaa. Eli nämä nyt irrottautuu koko aika tässä keskustelussa, ja tämä pikkasen aina ahdistaa. Huomaa, kenen järjestämä tilaisuus tämä on näistä aplodeista. Ei. Mutta kiitoksia tässä vaiheessa. Iltapäivä on alkanut erittäin mukavasti ja mielenkiintoisten keskustelujen kautta. Kahvit ovat valmiina. Siirretään sen verran aikataulua, että ehditte ottaa se ehkä sen, jopa se santsikupinkin, niin aloitetaan 5 yli ja lähdetään siitä sitten jatkamaan eteenpäin. Kiitoksia.